Hyvää huomenta ja tervetuloa tähän vlogiin. Mä oon laittautunut, kävin aamulla suihkussa ja olen pakannut laukkuni. Ja lähden nytten kirjastoon opiskelemaan. Miittaan mun kaverin Anniina siellä ja sitten me tehdään koulujuttuja. Ja tän viikon tavoite on saada mun kaikki rästihommat tehtyä. Eli kaikki kirjankappaleet, kaikki luennot katsottu, kaikki muistiinpanot tehtyä. Et sit ensi viikko, niin mä oon ajallani ja pystyn niinku tehdä asioita silloin, kun ne kuuluukin tehdä, niin saadaan kaikki hyötyä irti meidän kursseistamme ja opetuksesta. Meikänä lähtee hyvää alkavaa viikkoa minulle, koska en tiedä milloin te katsotte tätä. No niin, mä tulin justiinsa tuolta kirjastosta, kävin nopeasti kaupassa, ostin kananmunia, maitoa, nämä ja tiskisaippua ja ihan tällaisia perusjuttuja. Mä oon nyt tosi vähän kotona ja mä syön tosi usein tuolla yliopistolla. Ja sit kun tässä lähellä ei oo mitään semmoista isoa kauppaa, niin sittenkin ei viitti tehdä mitään kunnon ruokaostoksia, kun tuntuu, että se on niin kovin kallista mennä supermarkettiin tekemään niitä. Mutta mä teen nyt nopeasti itselleni sen mun chilisin karnen näistä pavuista ja tästä paseratusta tomaatista ja sitten vähän sipulia, niin se on oikein hyvä. Niin on sitten joku toinen ruoka täällä valmiina. Mä sain opiskeltua aika hyvin tänään. Me oltiin 9:00 noin 5:30 asti tuolla linnassa kavereiden kanssa. Ja mä sain luettua 2 kirjankappaletta, tehtyä muistiinpanot markkinoinnista. Ja sitten mä sain myös tehtyä rahoituksen tehtävät. Mä sain tavallaan tehtyä ne kaikki, mutta yhtä mä en osannut. Ja sitten ne mun vastaukset on vähän semmosia, et pitää katsoa ne vielä uudestaan ajatuksella, kun alkaa ehkä vähän väsyttää, mut hei, nyt me laitetaan tätä ruokaa. Siinä. Ja ei, en syö likaiselta lautaselta. Mä vaan söin ja sitten en muistanut kuvata. Ja nyt mä otin vähän lisää, koska mulla jäi vielä nälkä ja tästä tuli tosi hyvää. Niin sen takia lautanen on vähän likainen. Pahoittelut siitä. Vähän erinäköinen luukki tänään. Mutta salille ja sitä ampalalle ja sitten opiskelen. No niin, mä laitan vähän meikkiä naamaan, mulla on haalarit päällä ja mä lähden nyt kaupan kautta Anninan luo aloittelemaan. Ja tänään on siis tämmönen Back to School-tapahtuma. Tää on Boomin eli kauppatieteiden ja sitten TLK eli Tampereen lääkiksen yhteinen tapahtuma. Niin ihan kiva nähdä boomareita ja sitten lääkistuttuja. Ja täällä on tämmönen beerpong-turnaus, mihin en osallistu, koska mun beerpong-pari ei ole täällä. Tara, ois ollut hauska, mutta me mennään siis ihan vaan yleisöön katteleen ja vaipailee ja juttu tulee tutustua ihmisiin, niin mut ensin kavereiden kanssa Anninalle aloittelemaan. Ja mulla on mun haalarit tälleen ylhäällä, koska näitä yleensä ei pidetä tälleen, koska ei ole teekkareita, mut jotenkin en jaksu laittaa mitään pitkähiästä, niin nyt, koska mulla on vaan toppi täällä alla, niin ollaan nyt tälleen, koska tuli vähän kylmä, mut joo, teen aika natural meikin, että aika tämmönen perus Hanna-luukki, mutta tykkään. Tässä on sitä tunnelmaa, kun mulla mun pyykit on kuivumassa ja mun kaappi on auki. Mä oon nyt jotenkin keräilen itseäni, kello on noin 3 iltapäivällä. Mä keitin kahvia ja ainoa mitä mä tänään on syönyt on sipsiä ja dippiä. Oli tosi hauskaa eilen. Mä lähdin joskus noin 1:30 aikaa kotiin, koska mä vaan alkoi väsyttää ja mulla on semmonen, että
parempi vaan mennä kotiin nukkumaan. Se oli ihan hyvä päätös, mulla oli tosi hauskaa, oli tosi hauska ilta. Ei mitenkään semmoista mitään spesiaalia oikeastaan, että kiva nähdä ihmisiä ja hengailla ja jutella ja vetää haalarit jalkaan. Oli kivat aloittelut, siellä oli tosi paljon porukkaa loppujen lopuksi ja tosi kivoi uusia ja vanhoja tyyppejä, niin tota, ihmiset best. Nyt mä katson mun Masterchef-jakson loppuun asti, mä oon sitä pingettänyt nyt tässä tämän koko aamun tai lähinnä päivän, koska kello on jo 3. Ja juon mun kahvin ja lähden sitten mun kaverin Miljan kanssa Friends and Burgeriin vähän syömään, koska tarvitsen ehkä jotain ravintoa. Eiliseltä tapahtumalta niin tosiaan saatiin tällainen haalarimerkki. Tää on mun mielestä aika hieno. Tässä on hyvä esimerkki mun prokrastinaatiosta. Kello on tällä hetkellä 20.42 ja mulla on palautus 10:00 tällaisille rahoituksen tehtäville tai laskutehtäville. Ja mä oon tehnyt ne kyllä valmiiksi jo tänne paperille, mutta se pitää palauttaa PDF-muodossa, niin mä rupesin vasta nytten tekemään näitä tai laittamaan näitä laskuja tänne Wordiin. Mä oon siis ihan tietoisesti ollut tämän koko päivän vaan kattonut Masterchefiä ja sit mä kävin kaupungilla, kävin syömässä Miljan kanssa ja sit mä käytiin vähän Ratinassa ja Koskorissa. Onneksi mä olin tehnyt nää sentään, että mulla on yksi tehtävä, mitä mä en oo tehnyt, koska mä en osannut sitä silloin, kun mä vielä yritin tehdä näitä, niin mä nyt yritän sitä vielä, että jos mä saisin siis jotain tohon palautukseen, mutta joo, välillä näin. Tää on tää realiteetti, että välillä tai aika useinkin palautukset menee tällä ihan viimeisille tunneille, mutta ei se mitään, ei se mitään. Kaikki on ihan kondiksessa. Mä oon nyt lähtemässä markkinoinnin luennolle. Kello on 8:55 ja mulla alkaa 8:15, niin mä lähden nytte. Kestää noin 3 tuntia, mulla on ihan semmoinen, että mä en niin kuin jaksa kuunnella 3 tuntia, mutta onneksi toi on tosi hyvä proffa, niin ei ainakaan sitten siitä kiinni. Toivottavasti tästä on vähän piristyy, kun kävelee tuo ulkona kylmässä. Joo, tulin justi se kotiin. Mä olin linnassa opiskelemassa ja sitten hengailtiin hetki Bolassa Anniinan kanssa. Ja sen jälkeen mä tulin heittää nopeasti kotiin mun kamat ja lähinnä Kalevaan ekskursiolle. Mun piti ostaa uudet kuulokkeet. Ja sitten mä kävin samalla myös Kalevan Prismassa, koska pitää hyödyntää aina kaikki mahdolliset, kun on jossain ison kaupan lähettyvillä, niin pääsee vähän halvemmalla. Niin tämmönen pikaostosten esittely, että mitä mä ostin Prismasta. Wow. Ensinnäkin joku uusi tällainen kaurajugurtti. Tää on mango passio, niin mä rakastan mangojen passionin makuisia kaikkea, niin pitää ottaa testiin. Sitten myös tällainen Eloveenan tämmönen uuniomena jugurtti, välipala, hommeli. Tääkin vaikuttaa tosi hyvältä ja tykkää myös uuniomena makusta. Kalkkunanakkeja, suosittiin kukkakaali ja paprikaa ruokaa varten, kookosmaitoa, sipuli. Yhden vihreän omenan, koska mä ajattelin, että tää on tosi hyvä snäkki. Nää on ihan sikakirppet. Tulee mieleen niinku, nää on myös mun mielestä ihan karkeat, koska ne on niin semmosia niinku kirpeältä karkelta. Kikherneitä ja oliiveja. Ja sitten syy, minkä takia mä menin Kalevaan ylipäätänsä, oli se, että mun piti mennä Poveriin ostamaan itselleni AirPodsit. Nää on nää Pro-versiot. Ja sen takia, koska mun kuulokkeista mulla on siis ne Powerbeatsit käytössä ollut nyt pari vuotta. Ja ne on ollut tosi hyvät, oon tykännyt tosi paljon. Mutta niissä on nyt semmonen, että vaikka se kotelo ja ne itse kuulokkeet on täyteen ladattuina, kun mä aloitan mun reenin, niin niistä loppuu toisesta kuulokkeesta akku 1.5 tunnin sisään. Sen takia piti nyt ostaa uudet, niin mä toivon, että nää nyt kestää hyvin käytössä. Ja tosiaan nää Prot, niin paranee vähän reenikokemus. Ja mä voisin alkaa tehdä mun tilastotieteen tehtäviä, koska niissä on palautus huomenna 12:30 päivällä, niin pitää ne tehdä.
Wow! Onpa jotenkin wow, wow, wow! Sain nyt tehtyä aika hyvin noita mun koulujuttuja. Kello on nyt 9 illalla ja vieläkin jäi tekemättä noita tehtäviä. Minulla on tosiaan huomenna se palautus. Mutta mä nyt lopetin tai stoppasin itteni ja olin silleen, että no niin Hanna, nyt niin kuin relaa vähän, että sain tehdä noin vielä huomenna ennen sitä palautusaikaa. Niin mä jatkan huomenna sitten vielä ihan loppuun. Mä ajattelin, että menen huomenna mun salille, niin mä tässä nyt vähän ajattelin, että jos mä menen nyt aikaisin nukkuun, niin pystyn mennä aikaisemmin salille. Ja tosiaan tää viikko, niin mä yritän nyt vaan niin saada itteeni ajantasalle, koska tohon muuttoon meni ihan niin tosi paljon aikaa. Ja sitten oli just noin smurfiviikot ja kaikenlaista, mutta mä oon niin ylpeä tästä, niin mä oon saanut tällä viikolla ihan sika hyvin tehtyä koulujuttuja. Mä oon ollut joka päivä tyylikirjastossa opiskelee ja ei oo niin enää paljon, että ihan vaan tyyli joku yksi kirjan kappaleen markkinoinnista ja sitten tilastotieteen tehtävät, niin huomenna saa ihan varmasti kaiken pakettiin. Olen siitä erittäin iloinen ja tyytyväinen. Tervetuloa mun kylppäri, jossa on edelleen noin sukat kuivumassa. Tää aamu oli täydellinen esimerkki siitä, että kaikki ei mene aina niin kuin Strömsössä. Mä just viime klipissä sanoin, että aamulla salille, no kello on nyt jo vähän vajaa 9 ja en ole ollut salilla, koska mä nukuin viime yönä varmaan 3 tuntia. Mä en vaan saanut nukuttua, mä en saanut unen päästä kiinni ollenkaan. Mä luulen, että ne mun päiväunet oli ehkä snaisti liian myöhään, minkä takia mun sit meni noin mun yöunet. Plus mä tein niitä koulujuttuja ilta 9 asti, niin se ei ole myöskään kovin hyvä juttu. Tänään tavoite, että en tee ilta 9 asti koulujuttuja. Ja tosiaan sen takia mä en nyt voi 9:ltä mennä salille, koska mulla on tosiaan 11.30 se palautus niille tehtäville ja mä en ole tehnyt niitä vielä niin loppuun asti. Niin sen takia en voi mennä nyt tähän väliin ainakaan salille. Et katsotaan illalla. Mua ärsyttää, koska mä heräsin kyllä silloin 7:ltä, kun mulla oli herätys. Tai itse asiassa eka puoli 7:ltä ja sitten 7:ltä, kun mulla oli molemmissa herätys. Ja sitten mä vaan otin sen herätyksen pois ja laitoin silmät hetkeksi kiinni ja sitten ne pysyi kiinni seuraava pari tuntia. Se oli ihan oikea päätös. Uni on ihan tosi tosi tärkeää ja sitä pitäisi priorisoida niin paljon enemmän. Ihan hyvä, että sain nyt sitten aamulla edes pari tuntia nukuttua lisää. Että sellainen perjantain aloitus. Siis mä söin eilen tämän iltapalaksi ja tää oli ihan sika hyvää. Oikeesti vahva suositus. Koostumus on sitä, mitä se yleensäkin on tämmöisissä kaurajutuissa, mutta siis ihan törkeän hyvä maku. Ja jos tykkää uuniomenasta ja kanellista, niin oikeasti go for it. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Mä päätin ommella tän nyt tähän lohkeeseen. Tässä on tosi paljon mun tapahtumamerkkejä. Sitten muutama tällainen vähän ylimääräinen, mutta suurin osa on niinku tapahtumista. Niin tää on tämmönen
kiva keräilykollaasi. Ja tota, toinen lempikohta on nää haalaribileet tässä, tää oikein jononi. Niin näyttää tosi kivalta. Ja keskiviikkona pääsee taas käyttämään näitä, mikä on aina tosi kiva juttu. Aletaan olla tän vlogin lopussa. Mulla on jälleen kerran taas päällä tää pörrö juttu niinku viime vlogin lopussa, mutta tää on tämmönen mun perusilta asuste, kun on vähän viileä. Mä oon tänään oikeastaan vaan, mä siivosin, mä oon tiskannut, mä pesin pyykkiä, pesin lakanoita. Sitten mä editoin tätä vlogia ja sit mä oppelin vielä ton haalarimerkin. Tää oli tosi hyvä viikko, sain paljon aikaiseksi, mulla oli tosi kivaa. Mä oon aika innossani ensi viikosta, tulee ole ihan sika hauskaa, mennään Jyväskylään kauppakadun aproille. Niin tota, odotan sitä erittäin innolla. Ja tää alkoi olla tää vlogin loppu, toivottavasti tykkäsit.